Moikka! Moi! Tämän päivän teema on tuloskyvykäs organisaatio. Essi, mitä se tarkoittaa sulle? No mulle se tarkoittaa lyhykäisyydessään sitä, että ihmiset tietää, mitä meidän pitäisi saavuttaa, eli heillä on selkeät tavoitteet ja heillä on mahdollisuus myös päästä niihin tavoitteisiin, eli heillä on onnistumisen edellytykset. Ja se tarkoittaa sitten taas tietoa, taitoa ja hyvää johtamista, joka tukee sitä heidän onnistumista. No, miten me voidaan mahdollistaa ja varmistaa, että ihmisillä on ne tarvittavat taidot ja asiat, joita he tarvitsevat, jotta he onnistuvat siinä omassa työssään? No, tätähän asiaa voisi tutkiskella monesta eri perspektiivistä. Mä haluaisin tässä kohtaa nostaa 2. Organisaatio ja yksilö. Elikkä miten me organisaationa osataan sanottaa sitä, että mitä me ollaan täällä tekemässä, mikä on se syy meidän asiakkaille, niin kuin, että miksi asiakkaat tulee meille, miksi me halutaan, että ne tulee meille, miksi meitä on olemassa. Eli vaan purpose tai just näin. Tekemisen tarkoitus. Just näin. Ja se voi olla aika ylätasolla. Sitten meidän pitää osaa sitä siinä arjessa niin kuin purkaa sitä tosi pieniin päivittäisiin tekoihin, yhdistää se siihen. Mutta ensin me tarvitaan kyllä jonkinlaista suuntaa ja yhteistä sitä ymmärrystä, että miksi me ollaan täällä, mitä me ollaan aidosti oikeasti tekemässä. Ja sitten se toinen perspektiivi, jos tälle niin kuin lyhyesti esittää, niin toinenhan olisi sitten se yksilötasolla. Että miten me voidaan auttaa yksilöitä paremmin hahmottamaan, että missä ollaan hyviä ja missä kontekstissa onnistuu. Ja kontekstilla mä tarkoitan just sitä, että minkä esimerkiksi temposta bisnestä meillä on. Onko meillä B2B, B2C-bisnestä, onko meillä projektibisnestä, onko tosi lyhytjänteisiä tekemistä vai onko tosi pitkiä projekteja monta vuotta. Miten me voidaan auttaa niitä yksilöitä myöskin hahmottamaan niiden niin kuin kyvykkyydet, osaamiset, mielenkiinnon kohteet. Koska sitten kun meillä on nämä 2 palikkaa, niin onhan meillä sitten niinku paljon parempi mahdollisuus myöskin niinku tuoda niitä yhteen ja onnistua yhdessä. Onnistua yhdessä siinä. No mikä rooli johtamisella sitten on tässä? Mitä sä sanoisit? No mä sanoisin, että johtaminen on keskeisessä roolissa tässä siinä mielessä, että organisaatiotasolla kyllähän kun me tiedostetaan, että minkälainen bisnes me ollaan, mikä on se lisäarvo, mitä me tuotetaan, onhan meille sitten taas myöskin helpompaa sanottaa sitä, että minkälaista johtamista me tarvitaan onnistuakseen tässä. Ja sitten taas se toinen perspektiivi, olkoon se sitten yksilö tai itsensä johtamista vai yhdessä johtamista, mitä termiä tahansa onkaan, mutta mitä enemmän me tiedostetaan ja osataan sanottaa niitä omia kyvykkyyksiä kanssa ja osaamisia, niin onhan meillä sitten taas parempi, niin kuin silloin me osataan johtaa itsemme paremmin ja sen kautta yhdessä onnistua organisaation. Niin johtaminen on suuressakin roolissa tässä. Mä ajattelen myös niin, että johtaminen yhdistää nämä 2 asiaa, eli ne organisaation tavoitteet, visio, missio ja sitten ne yksilöiden kyvykkyydet. Ja siinä johtaminen on välissä varmistamassa, että sitten palikat luoksahtelee mahdollisimman hyvin paikoilleen. No jos joku kuulija haluaisi lähteä liikkeelle ja parantaa tulosta johtamisen kautta, niin mistä kannattaisi aloittaa? Ja herkullinen paikka ja riippuu totta kai siitä, että missä se firma on. Jos meillä on firma, joka on just syntynyt tai kasvanut ja lähtee ekaa kertaa pohtimaan sitä johtamista, niin sitten on niinku ihan erilaiset lähtökohdat versus sitten tällainen jätti, joka on ollut olemassa montakin, ehkä 100 vuosia, niin onhan se ihan niinku eri lähtökohdat, mutta yhteistähän niillä on se, että miten hyvin me onnistutaan ja osataan sanottaa sitä, että ketkä me ollaan, ketkä meillä onnistuu. Se voi olla ihan kyse siitä, että me niinku tunnistetaan, että minkä tyyppistä johtamista on vienyt meidän tähän päivään asti. Että mitä on tehnyt sen, että me ollaan onnistuttu niinku just nyt. Ja sitten totta kai peilaten siihen, että strategiaan, että mihin suuntaan me ollaan menossa. Että minkä tyyppistä johtamista, minkälaista, mitä me edes halutaan. Ja halutaanko me edes niitä johtajia, niin kuin sitä titteliä, sitä roolia, vai mehän taidetaan olla samaa mieltä ja monen munkin kanssa, että johtamista tarvitaan, mutta missä muodossa. Niin ehkä tällaisia niin kysymyksiä, että me osataan sanottaa niitä asioita, että minkä tyyppistä johtamista meillä niin kuin tarvitaan, jotta me onnistutaan. Eli sen sanottaminen, että mikä on meillä hyvä liidi, minkälainen liidi meillä onnistuu. Näin voisi kiteyttää. No, miten sitten voidaan tehdä tason nosto, jos tunnistetaan se, että no tämmöiset meillä pärjää, tämmöiset esihenkilöt, liidit, ja nyt me halutaan niin monistaa näitä tyyppejä, jotka on ihan huippuja siinä omassa työssään, niin miten sitten saadaan ne, jotka ei ehkä vielä ole sillä tasolla,
nousemaan samalle tai edes lähelle tätä tasoa. Se on sellainen asia, mistä tosi moni HR haaveilee, moni johtaja, moni toimitusjohtaja. Me kuullaan tosi paljon asiakkaissa tätä haavetta, toivetta. Ja sen takia ensi jaksossa me tullaan pureutumaan tähän. Eli miten me sitten, kun me tiedetään, että minkälaista johtamista me meillä halutaan, niin miten me varmistetaan ja nostetaan sitä tasoa niin, että kaikki pääsee sinne. Kyllä, jatketaan. Kuulemme siinä.